No niin. Joo, tuli käytyä tommonen kavitereissu. Itse asiassa syyskuun lopussa jo, mutta nyt vasta jaksoin editoida ja veivata. Koittakaa kestää. Se on yhtä paska kuin edellinenkin. Mut siinä on pari semmoista mielenkiintoista kohtaa. En sano mitään. Katsokaa itse. Paikan nimi on Kavite. Te lähtee päiväajelulle, kun saatana 4 viikkoa satanut. Nyt on ollut parin viimeisen viikon aikana pari semmoista pahempaa myrskyä ja on pari taifuunia päällä ja niin vittu meinasin kuolla ton bussin alla. Semmosta sattuu. Neljä viikkoa on ollut sadetta ja pari taifuunia ollut siinä 2 viikon aikana. Ja ne on ollut tommosia isompia taifuuneita, eli ne on pistänyt tuossa Etelä-Filippiineillä aika paljon paikkoja paskaksi. Se tarkoittaa sitä, että ne oikeasti laittaa jonkun kylän silleeksi, että niin tuuli on niin helvetin kova ja painaa talot nurin saakeliin. Noissa saarissa yleensä ne on tommosia bambumajoja ja muita, niin ne on vittu heti selällään, kun tulee vähän kovempi tuuli, mutta se tuuli on oikeasti aika kova, että siinä ei pysty kävelemään eikä mitään sitten, kun alkaa kunnolla myrskyä. Ei oo semmonen puutarhatuoli kaatutuuli saatana, vaan ihan semmonen, että se kaattaa oikeasti noita taloja. Vittu, täällä on taas joku ihme jumi, saatana. God is good. En tiedä, saatana. Asiastahan voidaan neuvotella. Tai voihan se olla hyvä, kun täällä päin kun summasta sovitaan. Ei vittu, mulla on kypärän länksu unohtunut laittaa kiinni. Otipa melkein tossa vittu vipata kiinni, saatana. Täällä on joku paikallinen saatana vetämässä hiiltä grilliä iltaan varten. Se kello alkaa olla, paljon tuo on, 3:30. Ja tämmöisessä mestassa, mikä on tämmönen täyteen ohettu kyläpahanen, niin täällä on illan suussa siinä 5-7, niin täällä on niin paljon jengiä ulkona, että sä et täällä paljon ajele. Käynnistin oikeastaan tuon kamerankin ihan sen takia, kun oli pakko puhelin avata, kun saatana et tiedä missä on. Oli vähän eksyksissä, niin olisi pitänyt ehkä aiemmin avata, niin olisi tarvinnut tätä saatanaa liikennessumppua ajella, mutta toisaalta sitten ei olisi nähnyt noita saatana tynnyripömpeleitä. Nämä on kyllä erikoisia, jumalauta, kun katsoo niin ei huono. Siinä on aika normisetti, 3 kyydissä. Silloin aina joskus mentiin Kongeissa elokuviin, niin siinä oli 2 muksua ja 2 aikuista yhdessä skootterin päässä. Se oli aika normi, kun ajeltiin sitten. Ihan normimeininki, helvetin täyteen ahettu filsukylä ja liikenteeseen mitään järkeä ja kaikki on hullua, mutta silti tää on ihan mukavaa täällä ajella saakeli, että ei haittaa yhtään. 4 viikkoa ei päässyt prätkällä ajaa oikeastaan juuri ensinkään, muuta kuin käymään jossain lyhyen lenkillä, niin satana on ruvennut vituttaa jo sisällä olla ja katsella ikkunasta, kun taifuunit puhaltelee. Ja tultiin ilmeisesti tämmössä solmukohtaan.
Täällä pitää vaan vittu mennä. Jos täällä jää jalkoihin tai ton liikenteen mukaan jumittaa, niin sit sä saat seisoo täällä tuntikaupalla. Se on vaan mentävää saatana joka rausta ja ne joko antaa sitä tilaa tai sitten ne ei anna. Jos ne ei anna, niin se on tietysti hieman huono juttu, mutta kyllä ne yleensä tähän mennessä on antanut sitä. Tää on tämmönen sumppuliikenne vähän ja aika normia on sille, että peilit ottaa aina vähän hipaseen jotain, mutta tää on sille, että kun hipasusta ei oteta saatana, niin syksykausi on ehkä paras aika matkustaa Filsuille. Lokakuun alusta maaliskuun loppuun päivälämpötilat on siinä 2-7. Semmonen helkkarin kiva, ei oo semmonen 40 pahtava lämpö päivälläkään. Yöllä on lämpötilat, saattaa 2-5-2-4 olla. Ei tarvitse ilmastointia. Humidity pysyy aika maltillisena. Ihan kuuli nukkuu ja Suomipojalle ihan kiva aika. Se on oikeastaan se aika, mikä täällä kannattaa olla, että loka, marras, joulu ja tammi, helmi, maalis. Sitten kannattaa suksia vittuun. Suomen kesähän on mitä mainioin siinä huhtikuussa, kun se alkaa, mutta täällä on sitten taas, että täällä loppuu koulut maaliskuun lopussa. Ja silloin alkaa kesäkausi ja silloin on kyllä 4-5 saatana ja kaikkea, että se on ihan käsittämätön se kuumuus. Ja muutama kerran on tainnut videollekin kuvata sitä, kun ajan, niin se ei tietysti kameralle välity, mutta se on prätkän selä se asfaltti tuohon 4-5 näissä kylissä, 50 siinä paikkeilla. Nesteen kulutus on ihan älytön siinä. Et se on litra ja tunti melkein, niin juotavaa, muuten se kuukahat jonnekin. Tuossa on Manilassa hyvä, kun keksii noita paikan nimiä, niin se ydinkeskusta, mikä lähellä lentokenttä on, missä mäkin asun, niin se nimi on Makati City. Vaan ihan vapaasti suomennettuna se tarkoittaa kutina. Ja se on tietysti varsin hauska, kun siellä kun turistit on, niin siellä on kaikki punaisten lyhtyjen kadut ja kaikki, niin nimenneet paikan kutinaksi saatana. No, tässä on tämmönen toinen saatanan tulppa. Ihan käsittämätön saatana. Joskus vaan pitää röyhkeästi vetää niinku saatana, että ei mitään rajaa ja luottaa siihen, että saakeli jengi väistää. Jos eivät väistä, niin se on tietysti sitten huono juttu, että voi henki lähteä, mutta ei sitä kukaan niinku ikuisesti elää, että pakkohan se joskus delata sit kuitenkin. Vittu aina mennään tiukille. Se kun katsoo niinku peilejä, niin täällä kun joutuu tilaa arvioimaan aina useamman kerran, että peilit on aina sillä, että välillä tämmöisissä tilanteissa kun tulee vastaan autoja, mutta ne niinku hippoo molemmin puoliin. Niin siis aika tarkasti katsoa, että saatana mikä meininki ja täällä on paljon nokkakolareita kans. Ne on sitten semmosia, että jengi vetää ihan tohon keskelle ja sieltä tulee sit mutkan takaa joku rekka ja siellä on sit keulassa ja yleensä se on aina raato sit saatana, kun oja ei tietenkään ole kypäriä saatana ja kaikkea, niin se on ihan aika normisettiä. Nyt on ollut silleen, mä oon ajellut, niin ei oo hirveästi ollut jengiä, ketä on delannut, että koska puoli vuotta sitten niin ajelin, niin vittu jatkuvasti oli saatana joku kolari, missä oli raatoja ja jengi vaan siinä tuijotti, että nyt se delasi ja ambulanssi seisoo ruuhkassa saatana ei ole pari tuntia, niin
Siinä on se joku avohaava tai muu, niin eipä ne sitä paljon siinä. Ne vaan kattoo, kun sä kuolet siihen saatanaan. Sit sä jossain vaiheessa vaan kuolet sen. Jos sanoo, että no, täällä on liikennepoliisit, ketä ohjaa tuota liikennettä. Ne osaa helvetin hyvin hommansa. Ilman noita niin tää vitu olisi yhtä saatanan kolaria tää koko mesta. Ne katsoo ton liikennevirran, ne ei katso niitä punaisia tai vihreitä tai mikä pallaa. Ne katsoo ton liikennevirran ja ne osaa ohjata just silleen saakeli, että ne menee vähän niinku sopivasti jokainen sieltä. Jos se olisi sillä, että olisi punaiset vihreät, tää olisi ihan paskana ja tukos, ei se toimisi ollenkaan täällä. Se tarvii tommosen kaverin, mikä osaa katsoa tuota liikennevirtaa, että miten se menee. Ja tajuaa sen tuolta niinku kauempaakin, että mitä sieltä on tulossa. Niillä on helvetin hyvä silmä katsoa tuo. Se on sama makatiski, niin ne ohjailee tuota liikennettä, niin ne tekee se helvetin fiksusti. Mä en tiedä, jos ne on sitä vuosikaudet tehnyt ja muuta, niin onhan siitä tietysti, mutta tuohon hommaan ei ihan kaikki pysty, vaikka se näyttää helpolta. Niin. Pojalla oli maissia saata. No on ihan helvetin hyviä nuo höyrytetyt maissit. Ne tulee tuoreina ja niitä mä oon aina ostanut, kun on jossain kadunvarsilla ne myy niitä. Ne on yleensä niinku ihan tuoreita, ne höyryttää ne siinä ja sitten ne pistää vähän jotain suolaa tai jotain siinä, ne maistuu ihan käsittämättömän hyville. Sä ajelet filsuissa ympäriinsä ja näet tommosen paikan, missä ne myy noita höyrytettyjä maisseja, niin oikein ihmeessä käymä. Ne maksaa jonkun ehkä 30 senttiä euroissa yksi tommonen pötkö. Niitä ei pari ehkä jaksaa vetää isompi kaveri, mutta mä pärjään ihan yhdelläkin nyt. Äijä näytti vittu, kun ei oo satana heti sytyttänyt, niin sillä meinas hihot pallaa saatana. Jos olisi vähän aikaa venannut, niin se olisi varmaan polttanut hermonsa ja huutanut, että tästä vittu saatanan kivinaamassa. Tää on yksi huippu täällä juttu tässä, kun näissä tietulleissa, niin tuossa on aina tollimaksu ja sit sä ostat semmosen RFID-tarran ja se on liimattu tässä prätkässä tohon lokariin ja se lukee automaattisesti aina tuossa puomilla sen ja vähentää sen sun saldosta. Sulla on semmonen tili, mihin sä pistät hilloa ja muuta, niin täytyy sanoa, että helvetin kätevä ja nopea systeemi on tuo RFID tossa. Se toimii täällä vallan mainiosti. Jos mikään muu ei toimi, niin saatana tuo toimii. Siellä on jonkun potski perseessä saakeli. Joo, mutta koittaa tuota tulpaminimoja vähän tuohon kypärään. Visiiri kiinni saakeli ja ei kun ajella. Tää on kiva tää kavitin motori ajella, kun tää on helvetin hyvä tie. Jos voi ajella vähän kovemminkin saakeli, mutta ajella nyt vähän hiljempaa. Pikkasen täytyy käyttää vittu vanhan miehenkin kaasua saatana. Tosta pääsis ylä Skyveitakin ajamaan, mutta ajellaan nyt tästä köyhän miehen reittiä ja vedetään tämmöisessä liikennesumassa sitten tässä. Niin.
Joo, tästäpä vähän sitten otetaan peilejä hipoen. Ja vähän väärää kaistakin, mutta tästä aina päästä joukon keulille. Täällä on sillä tavalla, että tässä on savolaisten oma kaista. Tää on pelkästään savolaisille tää kaista. Tässä on yleensä liikennevaloissa ihan hyviä näkymiä. Ei ollenkaan huonoa täällä niinku seisoo tässä liikennevaloissa, että joskus saattaa ihan maisemat yllättää. Vittu kun nämä kaverit on. Nääkin on tottunut vetämään näissä autojen välissä, ne on ikänsä vittu ajellut näissä. Niin. Joku puhuu, että Manilassa on taskuvarkaita paljon, niin tää kaveri on ainakin helvetin itsevarma, kun lompakko näyttää puoliksi olevan ulkona tosta, että niin. Joko se on turisti tai sit se on juristi, saatana. Vittu saatanan bussi, kun jäi helvetti tuohon saatanan nenä alle roikkuu. Siinä meinas melkein jo, että joutuu piirtämään tukkimiehen kirjanpidolla yhden viivan taas, kun ois tyrmännyt mummelin. Täällä on taas vittu koko maailma saatana niin ajelemassa, mutta se on vaan saatana ohitettava koko maailma sitten, ei siinä muu autossa. Ja nyt vittu jää jumiin saatana. Tää näyttää niin huonolta saatana tää juttu tossa. Melkein mennä tuolta vähän ohi, mutta pääseekö sieltäkään? Luoja tietää. Mä luulen, että täällä sekään saatana niin tiedä mitään. Tästä muuten tulee sakko, jos saatana tuolla. Tässä on yleensä polareita on näissä risteyksissä jemmassa ja sit kun tuossa väärin niin ylittää kaistaa tai muuta tommosen sulkuviivan, niin siellä ne alkaa maiskutella saatana, kun huomaa, että tämmönen kalju on saatana tullut rikkonut sääntöjä. Vittu, sieltähän meinas Honda tulla päälle. Vittu, mitä saatanan kekkosia. Siinä mentiin jo Twilight Zoneilla vähän saatana. Semmosta se elämä on saatana. Ups. Perkele, sieltähän mennä skootteri tulla vittu niskaansa. Tämä näyttää menevän suoraan. Ai.
Voi vittu, nyt kyllä rykästiin päin persettä tää homma, saatana. Tähän jää jumiin, saatana. Joskus sitä vaan lukee väärin perkeleen liikennettä. Kaikki ne skootterit, mitkä päässättiin, niin on saatana nyt mennyt jo meistä ohi. Siinä tuli todistettu, että vaikka savolaiset täydellisiä onkin, niin kyllä niillekin joskus saatana sattuu sillä, että ne voi olla väärässä. Nyt on taas maiseman vaihos, että taas alkaa kauniit ja rohkeet, osa 4050 saatana. Mä jaksanut sitten tänne asti kattoo. Vittu. Mut ei voi mitään. Meitä on monen junaa ja sun osa on sitten ollut ilmeisesti tojaa tonne asemalle.